Hauntaa tässä hei ja tervetuloa joulukalenterin pariin. Kolmas luukku. Tänä herran vuonna 2023 voitettiin viime vuoden suoritus. Wuhuu! Mutta eiköhän me taas lopeteta jaarittelut nopeaan ja lähdetä katsomaan vähän kuvia. Ja tää on kyllä Kelioko heti ensimmäinen kuva on pystymuodossa. Voi voi Kalle, mitä sä oot taas kuvannut pystymuodossa? Tänään on siis aiheena puhua vähän joulukalentereista, mitä meikäläisillä on ollut vuosien varrella ja mä oon jo pari kertaa niistä puhunut vähän edellisissä joulukalentereissa, mutta aina voi vähän kumien kerran kertoa lisää. Näin lyhyesti tiivistettynä mulla on aikaisemmin ollut semmosia pulikalentereja, euron maksavia, jotka äiti on tyyli ostanut, ja sitten kun jossain kohtaa oli vähän isompi poika ja sai enemmän rahaa opintolainasta, niin sitten alkoi vähän miettimään muitakin vaihtoehtoja, mutta ei nyt lähdetty hurjastelemaan kuitenkaan, että tää oli ensimmäinen kuva, minkä mä löysin, ja Super Mario joulukalenteri. Onhan se hieno, mutta suklaat muistaakseni oli aika peruskuraa, että kaikki hinta on mennyt tohon lisenssiin, että saatiin Super Mario, mutta siihen se kaikki hyvä jäikin. Kivan näköinen, mutta ei kivan makuinen. Ja tää on hyvin kuvattu jonkun näytön edessä, tuo näkyy vähän Global Offensive screenshotti hommia, että joo, aika tyylikkäästi otettu näppäimistö edessä kuva ja joo, aika hieno. Ja jos mä muistan tosiaan sanoa, niin ensimmäinen 12.2014 otettu tämä kuva, eli 9 vuotta sitten, ja tätä ei ole kyllä vielä aukastu ja eka päivä, niin onkohan tässä käynyt silleen, että onkohan mä ostanut tämän alennuksesta jopa mahdollisesti ekana päivänä, vai mikähän on ollut homman nimi. No, koska yleensä joulukalenterit heti aamulla kun herää, niin silloin se on pitänyt aina aukasta, että miten tää on vielä aukasematta ja muoveissa. Se on mysteeri. Ja seuraavana päästäänkin jo astetta kalliimpaan joulukalenteriin, Kinder Maxi Mix Adventskalender. Ai, kun siellä näyttää olevan vähän suklaa, munia, Kinder Country ja Kinder Maxi ja kaikkea Kinderia. Ai että Kinderi on hyvä. Ja tämä kuva tosiaan 2.11.2017. Mä ollut kerrankin aikaisin liikkeellä, kun muistaakseni avaudui jossain kohtaa, että tätä edellisenä vuonna kävin etsiä hirveästi jostain miljoonasta kaupasta, niitä kalentereja ei löytynyt, niin tälle joululle olin selkeästi ajoissa. Ja kivahan tää kalenteri oli. Päälle 20 euroa varmaan silloinkin hirveän kallis, mutta Kinderi on kyllä hyvää. Ja kyllähän sitä, jos on massia vähän päällä jossain kohtaa, niin voi pikkusen pistää joulukalenteriin. Mutta jouluhan on vaan kerran vuodessa. Ja taustalla hienosti meikäläisen vanha punainen sohva. Ai. Meinasin sanoa, että vähän on ikävä tota sohvaa, mutta ei mulla oikeasti yhtään ikävä tota sohvaa. Onneksi tota sohvaa ei ole enää täällä olemassa. Ja muutamat seuraavat kuvat on itse asiassa meikäläisen omilta YouTube-videoilta. On se kyllä melkoinen kaveri, kun eka tekee YouTube-videon, sitten ottaa kuvan siitä YouTube-videosta ja tekee siitä uuden YouTube-videon. Näin sitä kontsaa saadaan. Mutta tosiaan mä koitin vuonna 2018 jo ekaa kertaa tehdä joulukalenteri ja se kesti kai jonkun 13 päivää tai jotain. Ja tää oli ensimmäinen jakso, missä mä puhuin vähän joulukalentereista. Ja taas mä puhuin joulukalentereista. Ja aina mä puhuin joulukalentereista. Mutta tällöin mä esittelin selkeästi veikkauksen joulukalenteriarvaa. Olisiko ollut eka kerta, kun ostin tuon joulukalenteriarvan, ja mä oon aina ollut kyllä vähän pelihimonen, että tykkään kyllä veikata kaiken maailman kenut ja lotot ja pitkävedot ja pikkusen kasinoakin pyöritellä kohtuudella onneksi, silloin kun vähän massia löytyy, mutta muistaakseni tuollakin kertaa kävi ikävä kyllä niin, että mitään voittoa ei napsunut. Voi. Toisena kuvana samalta videolta Karl Fazer suklaajoulukalenteri. Fazerin suklaahan on aina hyvää, niin tää oli itse asiassa hyvä kalenteri. Ehkä vähän taas oli kalliimman oloinen, mutta joulukalenteri on aina vähän joulukalenteri, niin se nostaa hintaa. Hyvät suklaat, ihan kivan näköinen. Ihan kiva. Ja viimeisenä samalta videolta Brain Blastersin joulukalenteri, joka ei mun mielestä kovin ihmeellinen ollut, ja tää oli joku vuoden vanha versio ylipäätänsä jostain alennuksesta löydetty. Et ei ne kuitenkaan niin kirpeitä ollut, vaikka tuossa lukee Mega Sour, niin ei ne mun mielestä mitenkään erityisen kirpeitä, mutta muistaakseni vaan niitä peruskarkkeja tyyliä, mitä siellä oli. Jos nyt muistaa oikein, tästä on kuitenkin aika paljon jo aikaa, mutta ei ainakaan jäänyt mieleen mitenkään tajunnan räjäyttävänä kokemuksena. Mä linkkaan muuten tämän videon, mikä tässä näkyy näitä kuvia, niin tonne alas, jos joku haluaa vähän käydä katsoa tarkemmin näistä vielä infoa. Muistaakseni höpöttelin jotain, kun kattelin sitä videoa tossa, niin kai mä jotain fiksuakin niistä sanoin. Ehkä. Tää pari vuotta eteenpäin ja
20.10.2020 näin tämmöisen joulukalenterin kaupassa. Ja kyllähän sitä jääkiekkoihmisenä piti tämmönen ostaa sitten yhdeksi jouluksi. Jossain saattaisi olla kuvia, mutta mä löytän. Muistaakseni mä joskus otinkin kuvan, kun mä avasin ton kalenterin. Ja siitä niin kuin jotkut semmoset jääkiekkohahmot jopa nousee silleen pystyyn, että niitä näkee. Että siinä mielessä ihan hyvä. Noi 21 kappaletta suklaamakeisia ei ollut niin kiva. Ja toisaalta silleen, kun tossa on niin kuin 21 kappaletta suklaamakeisia, 3 kappaletta yllätyksiä. Joo, joka luukussa on jotain, mutta se olisi ollut kiva, jos olisi ollut 24 suklaamakeista, ja sen lisäksi olisi ollut 3 vielä spessu. Mä muistan, kun joinain päivinä olisi ehkä haunut semmoisen suklaamakeisen, niin tulikin tommonen saakelin pelaajahahmo. Mut kun mun mielestä kuitenkin kuuluu joulu, jos sä otat joulukalenterin tolleen, niin jotain niin kuin syötävää pitää kyllä olla, että oi perhana. Ylikallis, hahmot ei ollut mitenkään hienoja, mutta muistaakseni mä jostain sain kai pelikanshahmo. Oliko se näistä vuosista tai suklaamunista? Joku pelikansahmo mulla on jossain kaapeissa, mutta tääkin oli kyllä, kattoo tota hintaa 14,60, niin aivan ylihintainen siihen nähden. Se varmaan olisi ollut parempi tommonen alapuolella oleva joku Unicorn Friends, varmaan joku hieno joulukalenteri. No siinäkin olisi ollut näköjään suklaamakeisia yllätyksiä. Varppina olisi ollut parempi, itse asiassa saman firman tekemät on logon perusteella näköjään. Hypätään taas vuosi eteenpäin ja tää saattaa näyttää teille tutulta, jos olette kattonut meikäläisen YouTube-videon. Nimittäin minun ainoassa loppuun asti menneessä joulukalenterissa avattiin tää patukat joulukalenteri joka päivä ja petyttiin niihin suklaapatukoihin yleensä. Aivan liikaa Dakapoa ja Jimi. Jimi nyt on ihan jees patukka, mutta ihan liikaa niitä oli. Mä tein jonkun hirveen laskelmankin silloin ja kaikkeen. Niin varmaan joku 14 oli Jimiä ja Dakapoa yhteensä tai joku tämmönen. Niitä oli aivan liikaa. Aika skämmi kalenteri, vaikka hyviä patukoita olikin, mutta... En mä kyllä uusiksi tätä ostaisi, ihan kiva oli kerran, mutta taas ylihintainen, mutta joulukalenterit on ylihintaisia. Miksi mä valitan niistä? No valitan, minä valitan. Valitan, että minä valitan. Ja sitten viime vuoden joulukalenteri oli tää Kinder-talo, mitä mä pari luukkua kerkesin videoillakin aukasta. Ihan kivoja Kinder-suklaita, Kinder on hyvää, niin kuin mä oon sanonut miljoona kertaa, mutta aika monessa oli vain joku muutama niitä palluroita. Kiva oli tää talon muoto, kiva oli etsiä luukkua, aukasta noita ja kaikkea, mutta ehkä sitä olisi vähän enemmän toivonut kuitenkin parempia Kinder-herkkuja, kun toikin kuitenkin maksoi jonkun verran, niin ehkä olisi vähän enemmän toivonut Kinder-herkkua, mutta no. Ihan kiva oli kuitenkin. Tästä ei jäänyt niin paha mieli mun mielestä. Tää oli ihan... Miksi joulukalenterista jäisi paha mieli? Ei nyt jäänyt oikeasti silleen paha mieli, mutta ehkä vähän parempi mieli kuin aikaisemmista. Että tää oli mun mielestä ihan jepakalenteri. Ja taustalla hienosti meikäläisen hyllystä noita kaikkia pelejä sun muita, jos haluatte vähän ihmetellä ja vähän... Tuo on muuten Steam Deck Dokki on näköjään muoveissa vissiin tuossa alapuolella. Ja niin tuossa joku adapteri tai joku tommonen ja Nintendoa lukee isolta. Joo, ja joku Pokemoni sieltä vilkkuu kanssa. Joo, joo. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, jälleen Veikkauksen joulukalenteri. Tää kuva on otettu 2.12.2023 kello 19.29. Se on puoli tuntia sitten. Ahaa, tää onkin mun nykyinen joulukalenteri. Miksi tässä piti tehdä tämmönen spektaakkeli? En mä tiedä. Mä olisin voinut vaikka näyttää ihan tässä, että täällä on tää joulukalenteri, mutta en mä sitten vissiin voinut näyttää. Piti ottaa kuva, koska tää kuvia koskee, tää kuvakalenteri, kuva, jeps, jeps. Mutta päädyin tänäkin vuonna siis tämmöiseen joulukalenteriin. Mä vähän kattelin erilaisia kalentereita, ei oikein mikään niinku napsunut kohille. Ja okei, tääkin nyt maksoi 10, mutta ei halunnut lähteä tänä vuonna montaa 10 maksamaan, kun ei ole massia päällä tänä vuonna oikein. Niin... Ei halunnut oikein lähteä niin kuin miljoonia tuhlailemaan ja vähän toivoin, että olisi löytynyt jostain alennuksesta joku kalenteri tämän lisäksi, mutta ei oikein löytynyt. Niin mennään nyt tällä, että kerkeä sitä jotain suklaata varmaan herkutella sun muuta. Et jäädään oottelemaan, jos mulla olisi massia päällä vaikka tämän joulukuun jälkeen, mutta 20 tunnia 3, minä en luultavasti kuulu niihin 3, että ei tästä niin kuin hirveitä voi voittaa ja aika vähän voittaa, mutta no, onpahan jotain jännitettävää kuitenkin täksikin joulukuuksi. Mutta eiköhän ne löpinät riitä tämän jakson osalta. Kiitoksia kun katsoitte ja palatkaa taas huomenna samaan aikaan, samaan paikkaan. Kiitos kaikille ensi kertaan. Hei hei!